Oppitunti 1. Matkatavaroiden seikkailu. On niin suuri helpotus, että lentoyhtiö lopulta toimitti matkatavarani hotellille 3 pitkän päivän jälkeen. Voin vain kuvitella, kuinka stressaavaa sen on täytynyt olla sinulle. Oletko ollut huolissasi tavaroistasi? Täysin. Tunsin oloni hieman ahdistuneeksi, varsinkin kun minulla oli tärkeitä esineitä siellä. Se on aina uhkapeliä lentoyhtiöiden ja niiden matkatavaroiden käsittelyn kanssa, eikö niin? Kyllä, mutta yritin pysyä positiivisena ja hyödyntää aikaani odottaessani. Se on hieno asenne. Onnistuitko tutkimaan aluetta ollessasi ilman matkatavaroita? Kyllä, löysin upeita paikallisia kauppoja ja jopa kokeilin muutamia uusia ravintoloita. Joten se osoittautui jotenkin odottamattomaksi seikkailuksi. Täsmälleen. Luulen, että joskus voit löytää iloa matkustamisen odottamattomista haasteista. Oppitunti 2. Matkatoiveet. Olen haaveillut seuraavasta matkakohteestani ja kalistunut Haimaahan, Vietnamiin tai Indonesiaan. Vau, nämä ovat kaikki uskomattomia valintoja. Jokaisella maalla on ainutlaatuinen viehätyksensä ja kulttuurinsa. Tiedän, eikö? Minua kiinnostavat erityisesti näiden alueiden kauniit maisemat ja rikkaat perinteet. Ja ruoka. En voi kuvitella, kuinka herkullisia paikallisten ruokien täytyy olla joka paikassa. Täsmälleen. Olen kuullut hämmästyttäviä asioita Thaimaan katuruuasta ja tuoreista merenelävistä Vietnamissa. Lisäksi ystävälliset paikalliset tekevät kokemuksesta aina ikimuistoisemman, vai mitä? Täysin. Yhteydenpito eri kulttuureista tulevien ihmisten kanssa rikastuttaa matkakokemuksiamme. Joten mikä on suosikkisi? Kumpaan kalistut eniten? Rehellisesti sanottuna ne kaikki kuulostavat niin houkuttelevilta, mutta luulen, että Thaimaa saattaa olla tällä hetkellä listani kärjessä. Oppitunti 3. Kaulakorun metsästys. Hei! Oletko nähnyt tyylikkäitä kaulakoruja viime aikoina? Etsin jotain uutta ja ainutlaatuista. Itse asiassa huomasin äskettäin kauniita kappaleita paikallisessa putiikissa, niitä oli niin monenlaisia. Tuo kuulostaa lupaavalta. Rakastan asusteiden löytämistä, jotka korostavat asua vaivattomasti. Täsmälleen. Statement-kaulakoru voi muuttaa yksinkertaisen ilmeen täysin erityiseksi. Pidätkö enemmän rohkeista väreistä vai hienovaraisemmista sävyistä korujen suhteen? Minulla on tapana pyrkiä hienovaraisiin sävyihin, ne näyttävät sopivan melkein kaikkeen mitä käytän. Se on loistava strategia. Monipuoliset kappaleet ovat aina investoinnin arvoisia. Ja ostetut kaulakorut voivat myös luoda tyylikkään ilmeen. Oletko kokeillut sitä? Kyllä. Se todella lisää syvyyttä ja mielenkiintoa yleisilmeeseen. Oppitunti 4. Varauksen välttämättömyys. Luuletko, että meidän täytyy tehdä varaus uuteen ravintolaan kaupungissa? Se on luultavasti hyvä idea, varsinkin kun se on herättänyt paljon kohua viime aikoina. Kyllä, olen kuullut, että jonot voivat olla melko pitkiä ruuhka-aikoina. Varauksen tekeminen varmistaa, että meidän ei tarvitse odottaa, mikä on aina plussaa. Täsmälleen. Lisäksi se antaa meille mielenrauhan, kun tiedämme, että meillä on pöytä valmiina. Ja voimme suunnitella iltamme sen mukaisesti murehtimatta viime hetken muutoksista.
Onko sinulla mielessä tietty aika illalliselle, vai pitäisikö meidän mennä virran mukana? Mielestäni aikaisempaan aikaan tähtääminen voi olla fiksua, jotta voimme nauttia rauhassa aterian. Se kuulostaa täydelliseltä. Soita ja varmista paikkamme ihastuttavalle illalle. Oppitunti 5. Työ- ja perhe-elämän tasapaino. Olen yrittänyt löytää tasapainoa työn ja yksityiselämän välillä, eikä se ole ollut helppoa. Se on yhteinen kamppailu. Mitä strategioita olet käyttänyt saavuttaaksesi tämän tasapainon? Olen alkanut asettaa selkeämpiä rajoja työajani ja henkilökohtaisen ajan välille. Se on hieno lähestymistapa. Määrättyjen ajat voivat todella auttaa hallitsemaan stressiä. Kyllä, ja olen pyrkinyt järjestämään säännöllisiä taukoja koko päivän ajan. Nuo tauot ovat välttämättömiä. Ne voivat ladata energiaasi ja lisätä tuottavuutta. Olen samaa mieltä. On kiehtovaa, kuinka pienilläkin säädöillä voi olla suuri merkitys. Entä henkilökohtainen aikasi? Löydätkö tapoja nauttia siitä täysillä? Työskentelen asian parissa. Olen alkanut harrastaa harrastuksia, jotka tuovat minulle iloa työn ulkopuolella. Oppitunti 6. Monimuotoisuuden rakentaminen. On mielenkiintoista, miten kiinteistömarkkinat toimivat niin monenlaisissa rakennuksissa, vanhoista tilavista asunnoista tyylikkäisiin moderneihin yksitasoisiin rakennuksiin. Kyllä, jokaisella tyypillä on oma viehätyksensä ja se vetoaa eri ihmisten elämäntapoihin. Täsmälleen. Jotkut pitävät parempana vanhojen talojen historiaa ja luonnetta, kun taas toiset nojaavat modernin suunnittelun yksinkertaisuuteen. Ja kodin ulkoasu voi todella vaikuttaa siihen, miten elämme ja olemme vuorovaikutuksessa ympäristömme kanssa. Täysin. Avarat pohjapiirrokset moderneissa kodeissa luovat tilan ja virtauksen tuntua. Samaan aikaan vanhemmissa kodeissa on usein ainutlaatuisia ominaisuuksia, jotka kertovat tarinan, vai mitä? Kyllä, nuo monimutkaiset yksityiskohdat voivat todella parantaa kiinteistön luonnetta. On kiehtovaa, kuinka rakennukset heijastavat aikaa ja kulttuuria, jossa ne rakennettiin. Ja koska saatavilla on niin monia vaihtoehtoja, on jännittävää nähdä, kuinka ihmiset päättävät ilmaista tyyliään asuintilojensa kautta. Oppitunti 7. Tuliset persoonallisuudet. Oletko koskaan huomannut, kuinka joillakin ihmisillä on niin vahva persoonallisuus? Ne voivat olla melko kiihkeitä tai tuliisia. Kyllä, se on kiehtovaa. Nämä piirteet tekevät usein dynaamista ja mukaansa tempaavaa vuorovaikutusta. Olen samaa mieltä. Ihmiset, joilla on vahva persoonallisuus, ovat yleensä intohimoisia ja itsevarmoja, mikä voi olla inspiroivaa. Täysin. Heidän energiansa voi olla tarttuvaa ja motivoida muita heidän ympärillään. Mutta joskus tuo kiihköys voi johtaa myös väärinkäsityksiin. Kyllä, se on kaksiteräinen miekka. On tärkeää tasapainottaa voima ja empatia. Täsmälleen. Vahvat persoonallisuudet voivat johtaa keskusteluihin, mutta vaativat myös huolellista navigointia. Kyse on oikean tasapainon löytämisestä itsensä ilmaisemisen ja toisten huomioimisen välillä. Ehdottomasti. Näiden tulisten ominaisuuksien arvostamisen oppiminen voi johtaa syvempiin yhteyksiin. Oppitunti 8. Shoppailun jännitys. Mielestäni meidän pitäisi ottaa kaikki irti tämän päivän ostosmatkastamme, kuulostaa suunnitelmalta. Täysin. Olen innoissani tutustuessani uuteen ostoskeskukseen, joka juuri avattiin. Olen kuullut siitä niin paljon hienoja asioita.
Olen odottanut näkeväni nämä uudet kaupat, erityisesti teknisten laitteiden myymälän. Voisin käyttää uutta puhelinta. Oi, en malta odottaa näkeväni sen. Lisäksi kuulin, että heillä on loistava kahvila sisällä. Meidän pitäisi ehdottomasti ottaa drinkki. Se on täydellinen idea. Pieni kofeiini pitää meidät virkeinä tutkiessamme. Täsmälleen. Ja olen halunnut löytää kivan asun tulevia juhlia varten. Ehkä löydän jotain erityistä. Sinulla on aina suuri katse muodille. Olen varma, että löydät jotain upeaa. Kiitos. Ja autan sinua valitsemaan oikean puhelimen. Se voi olla ylivoimaista kaikkien näiden vaihtoehtojen kanssa. Arvostan sitä. Yhdessä soppailu tekee siitä paljon hauskempaa ja nautinnollisempaa. Oppitunti 9. Valaistuminen ja vapaus. Euroopan valistuskausi oli kiehtova ajanjakso, joka osoitti, että ajatuksenvapaus on juuri vapautta uskonnollisesta hallinnasta. Todellakin. Oli huomattavaa, kuinka tuon ajan ajattelijat kyseenalaistivat status quon ja puolustivat yksilön oikeuksia. Heidän ideansa loivat pohjan modernille demokratialle. Voitko kuvitella eläväsi aikana, jolloin auktoriteetin kyseenalaistaminen oli niin vallankumouksellista? Sen on täytynyt olla innostava, mutta vaarallinen. Monet kohtasivat vainoa uskomustensa ja kirjoitustensa vuoksi. Kyllä, on uskomatonta ajatella, kuinka pitkälle olemme tulleet. Nämä rohkeat yksilöt inspiroivat sukupolvia omaksumaan kriittisen ajattelun. Ja niiden vaikutus tuntuu edelleen tänään, muistuttaen meitä siitä, että ajatuksen vapaus on edistyksen edellytys. Täysin. Se on muistutus vaalia kykyämme ilmaista itseämme ilman pelkoa. Jokaisen sukupolven on edelleen vaalittava tätä vapautta ja varmistettava, että uudet ideat voivat kukoistaa. Se on totta. Se on välttämätöntä innovaatioille ja yhteiskunnallisille muutoksille. Olemme niin paljon velkaa niille varhaisille pioneereille. Oppitunti 10. Välipala-aika. Eilen illalla toivoin, että heillä olisi suosikkimerkkini siruja automaatissa. Mikä merkki se on? Sen täytyy olla hyvää, jos sitä toivoo. Se on mausteinen natsomaku, se on äärimmäinen syyllinen iloni. Voi, minä tiedän ne. Ne aiheuttavat riippuvuutta. Löytyykö koneesta? Valitettavasti ei. Päädyin tyytymään pretzeliin, jotka eivät vain osuneet kohdalleen. Se on jännä. Välipalat voivat todella tehdä tai rikkoa mielialaasi joskus. Täsmälleen. Odotin innolla sitä rapsutusta ja maustetta iltani piristämiseksi. No, ehkä ensi kerralla voit hankkia ne ennen iltaa. Hieno idea. Minulla pitäisi aina olla varmuuskopio suosikeistani. Oppitunti 11. Linnaunet. Oletko koskaan käynyt paikassa, joka muistutti sinua suuresta eurooppalaisesta linnasta? Kyllä, on kiehtovaa, kuinka jotkin paikat Pohjois-Amerikassa voivat herättää saman majesteettisen tunteen, eikö niin? Täysin. Arkkitehtuurissa on jotain lumoavaa, joka kuljettaa sinut ajassa taaksepäin. Muistan käyneeni historiallisessa kartanossa, joka tuntui kuin astuisi satuun, yksityiskohdat olivat upeita. Nämä monimutkaiset mallit ja rehevät puutarhat saavat sinut todella arvostamaan menneisyyden taiteellisuutta. Ja tarinat tällaisten paikkojen takana lisäävät uuden kerroksen taikuutta, mikä tekee jokaisesta vierailusta ainutlaatuisen.
On hämmästyttävää, kuinka historia voi resonoida noiden seinien läpi, kuiskaten tarinoita menneisyydestä. Olen samaa mieltä, ja se saa sinut tuntemaan olosi yhteydessä kauan menneeseen aikaan, samalla kun olet edelleen nykyhetkessä. Sellaiset paikat herättävät ihmetystä. Oppitunti 12. Unen laatukysely. Olen lukenut laadukkaan unen merkityksestä yleiselle terveydellemme, ja on kiehtovaa, kuinka paljon se vaikuttaa elämäämme. Kyllä, on yllättävää, kuinka monet ihmiset jättävät tämän näkökohdan huomiotta, mutta se on ratkaisevan tärkeää sekä henkiselle että fyysiselle hyvinvoinnille. Olen täysin samaa mieltä. Nukkumaanmenoajan määrittäminen voi olla pelin muuttaja paremman unen saavuttamisessa. Täsmälleen. Yksinkertaisilla muutoksilla, kuten ruutuajan lyhentämisellä ennen nukkumaanmenoa, voi olla syvällinen vaikutus. Rauhoittavan tunnelman luominen makuuhuoneeseen, kuten valojen himmentäminen ja rauhoittavien tuoksujen käyttö, voi myös auttaa. Täysin. Kyse on ympäristön luomisesta, joka edistää rentoutumista ja levollisuutta. Lisäksi uniaikataulujen noudattaminen voi todella auttaa säätelemään kehomme kelloja. Näin voimme herätä virkeänä ja valmiina ottamaan päivän vastaan. Sitoudutaan tekemään nämä pienet muutokset yhdessä terveellisemmän elämäntavan puolesta. Oppitunti 13. Verkkotoiminnan perusasiat. Jos joku on uusi yritys verkostoitumisen parissa, hissipuheen harjoittaminen on todella tärkeää pysyvän vaikutuksen tekemiseksi. Ehdottomasti. Hyvin muotoiltu pitch voi avata ovia ja luoda arvokkaita yhteyksiä, kyse on ensimmäisen vaikutuksen tekemisestä. Täsmälleen. Haluat kiinnittää huomion nopeasti ja viestiä, kuka olet ja mitä teet tehokkaasti. Ja se auttaa räätälöimään puheenvuorosi yleisöllesi, heidän etujensa ymmärtämisellä voi olla suuri merkitys. Totta. Lisäksi ystävien edessä harjoitteleminen voi parantaa toimitustasi ja lisätä itseluottamustasi. Kyllä, palaute on ratkaisevan tärkeää. Sen avulla voit tehdä säätöjä ja tuntea olosi turvallisemmaksi puhuessasi tuntemattomille. Mitä vinkkejä sinulla on jollekulle, joka on hermostunut verkostoitumisesta? Sanoisin, että keskity olemaan aito. Ihmiset arvostavat aitoutta ja ovat todennäköisemmin tekemisissä kanssasi. Se on hieno neuvo. Suhteiden rakentaminen on yhteydenpitoa henkilökohtaisella tasolla, ei vain käyntikorttien vaihtamista. Oppitunti 14. Väestötietojen budjetointi. Kun tarkastellaan vanhempia väestötietoja, näen tarpeen varata budjettia kohdistetuille markkinointistrategioille. Täysin. Lähestymistapamme räätälöiminen voi parantaa merkittävästi yleisön sitoutumista. On erittäin tärkeää ymmärtää heidän mieltymyksensä ja kulutustottumustensa. Näin voimme luoda tehokkaita kampanjoita. Kyllä. Ja meidän pitäisi myös harkita heidän suosimiaan viestintäkanavia. Kaikki eivät käytä sosiaalista mediaa. Täsmälleen. Perinteinen media saattaa silti resonoida hyvin heidän kanssaan, joten tasapainoinen lähestymistapa voisi olla avain. Lisäksi yhteisötapahtumien järjestäminen voi edistää henkilökohtaista yhteyttä ja saada heidät tuntemaan itsensä arvostetuiksi ja ymmärretyiksi. Se on loistava idea. Suora vuorovaikutus yhteisön kanssa voi myös tarjota arvokkaita näkemyksiä heidän tarpeistaan. Ja sen avulla voimme rakentaa luottamusta, mikä on välttämätöntä pitkäaikaisille liikesuhteille. Tehdään ehdotus, jossa esitetään budjettimme ja strategiamme. Uskon, että voimme tehdä todellisen vaikutuksen.
Oppitunti 15. Stargazing Wonders. Oletko koskaan nähnyt tähdenlentoa? Ne ampuvat taivaan poikki jättäen pitkän jäljen värikästä tähtipölyä, joka on yksinkertaisesti lumoava. Kyllä, ne näyttävät kirkastavan koko taivaan, eikö niin? Aivan kuin universumi esittäisi esityksen vain meille. Täsmälleen. Muistan, kun viimeksi katselin meteorisuihkua, se tuntui taianomaiselta ja sai minut arvostamaan yötaivasta vielä enemmän. Se todella herättää ihmetyksen tunteen. Jokainen tähdenlento tuntuu toiveelta, joka odottaa toteutumistaan. Toiveista puheen ollen, mitä toivoisit, jos näkisit tähdenlennon juuri nyt? Luulen, että toivoisin lisää tällaisia seikkailuja ja kauniita hetkiä. Elämä on liian lyhyt nauttiaksesi siitä täysin. Se on ihana toive. Otetaan tavoitteeksemme löytää lisää kauneuden hetkiä jokapäiväiseen elämäämme. Olen samaa mieltä. Luonnolla on niin paljon tarjottavaa, meidän täytyy vain varata aikaa arvostaa sitä. Ja tähtien katseleminen on täydellinen tapa rentoutua ja olla yhteydessä maailmankaikkeuteen. Meidän pitäisi tehdä tämä useammin. Oppitunti 16. Sisäänkirjautumisen perusteet. Mitä tulee matkustamiseen, on aina parasta mennä etukäteen ja ilmoittaa meille lähtöselvityksessä, jos on erityisvaatimuksia. Ehdottomasti. Se auttaa henkilökuntaa valmistautumaan ja varmistaa sujuvamman kokemuksen kaikille mukana oleville. Lisäksi, jos laukkujen lukumäärää on rajoitettu, on tärkeää tietää etukäteen, jotta vältytään yllätyksiltä. Täsmälleen. Kyse on valmistautumisesta. Viimeinen asia, jonka haluat, on jäädä kiinni lentokentällä. Ja sääntöjen ymmärtäminen voi säästää aikaa ja stressiä, se tekee koko prosessista paljon nautinnollisempaa. Kyllä, ja sen avulla voit keskittyä matkasi jännittämiseen logistiikan sijaan. Tehdään seuraavaa matkaa varten tarkistuslista, joka sisältää kaikki olennaiset asiat, jotka meidän on vahvistettava ennen lähtöämme. Hieno idea. Pienellä suunnittelulla voidaan varmistaa, että meillä on upea seikkailu. Odotan sitä innolla. Vankan suunnitelman avulla voimme todella nauttia matkasta ilman hikkauksia. Oppitunti 17. Työ ja rakentaminen. Jotta rakennusprojekti onnistuisi, materiaalit on louhittava ja tiilet leivottava ja kuljetettava työmaalle. Kyllä, ja on kiehtovaa, kuinka työläiset, talonpojat, sotilaat ja jopa rikolliset ovat historiallisesti osallistuneet tällaisiin monumentaalisiin tehtäviin. Se on osoitus vaaditusta yhteisestä ponnistelusta. Jokainen tiili kertoo tarinan kovasta työstä ja päättäväisyydestä. Todellakin. On uskomatonta ajatella, kuinka paljon ihmisiä on mukana rakentamassa jotain niin yksinkertaista kuin seinä. Ja taidot, joita he kehittivät ajan myötä, se korostaa työn merkitystä ympäristömme muokkaamisessa. Täysin. Jokaisella työntekijällä oli tärkeä rooli yhteisössään, ja he kohtasivat usein vaikeita olosuhteita tehtäviensä suorittamiseksi. Se on muistutus ryhmätyön arvosta ja kestävien rakenteiden luomiseksi tehdyistä uhrauksista. Kyllä, ja tämän historian ymmärtäminen voi syventää arvostustamme joka päivä näkemiämme rakennuksia kohtaan. Tutkitaanpa lisää näiden työntekijöiden elämää. Heidän tarinansa ansaitsevat kertomisen ja muistamisen. Oppitunti 18. Naisten sosiaalinen asema. Varsinkin maan länsiosassa on mielenkiintoista nähdä, kuinka naiset olivat korkeassa sosiaalisessa asemassa muihin alueisiin verrattuna. Täysin. On kiehtovaa, kuinka yhteiskunnalliset normit voivat vaihdella niin paljon,
mikä vaikuttaa naisten rooleihin ja mahdollisuuksiin. Kyllä, ja näillä alueilla naisilla oli usein enemmän vapauksia ja oikeuksia, mikä antoi heille mahdollisuuden edistää merkittävästi yhteiskuntaa. Se on merkillistä. Heidän osallistumisensa eri aloille auttoi muotoilemaan yhteisöä ja loi ennakkotapauksen tuleville sukupolville. Täsmälleen. Tämän kontekstin ymmärtäminen voi auttaa meitä arvostamaan sukupuolten tasa-arvossa saavutettua edistystä nykyään. Ja se korostaa naisten oikeuksien puolustamisen merkitystä kaikkialla. Edistystä tarvitaan vielä monin paikoin. Se on totta. Jatkakaamme juhlimista ja tukemista naisten saavutuksista läpi historian ja yhteisössämme. En voisi olla enempää samaa mieltä. Näiden tarinoiden jakaminen voi inspiroida muita ja edistää osallistavampaa yhteiskuntaa. Mietitään tapoja lisätä tietoisuutta naisten panoksesta. Sillä voi olla todellista eroa. Oppitunti 19. Historialliset tapahtumat. Joulukuu 1990 oli ratkaiseva hetki, varsinkin kun TV:n tapahtumat tuomitsivat muslimihomot sairaiksi olentoiksi. Kyllä, se oli merkittävän jännityksen ja väärinymmärrysten aikaa. Mediakuvaus voi vaikuttaa suuresti yhteiskunnallisiin asenteisiin. Täysin. Kielteisen edustuksen vaikutukset voivat säilyttää syrjäytyneiden yhteisöjen leimautumisen ja syrjinnän. On erittäin tärkeää pohtia, kuinka pitkälle olemme tulleet sen jälkeen ja mitä haasteita on edelleen olemassa. Kyllä, tämän historian tunnustaminen on elintärkeää vuoropuhelun ja ymmärryksen edistämiseksi eri ryhmien kesken. Ja se muistuttaa meitä vastuullisen median raportoinnin tärkeydestä. Sanoilla on voimaa ja ne muokkaavat käsityksiä. Täsmälleen. Meidän on puolustettava kattavampia kertomuksia, jotka ylistävät monimuotoisuutta sen sijaan, että ne vähättelevät sitä. Keskustellaan siitä, kuinka voimme edistää myönteisiä muutoksia tiedotusvälineissä. Jokainen yritys on tärkeä. Olen kaiken sen puolesta. Yhdessä voimme auttaa luomaan myötätuntoisemman ja tietoisemman yhteiskunnan. Oppitunti 20. Vaelluseikkailut. Molemmat vaihtoehdot kuulostavat upeilta, mutta entä jos lähtisimme patikoimaan vuorille? Siitä tulee seikkailu. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Rakastan olla luonnon ympäröimänä, se on niin virkistävää mielelle ja keholle. Täsmälleen. Lisäksi näkymät ylhäältä ovat aina henkeä salpaavat. Mikään ei voita sitä onnistumisen tunnetta. Olen täysin samaa mieltä. Ja vaellus on loistava tapa irrottautua tekniikasta ja saada uudelleen yhteyttä itseemme. Kyllä. Suunnitellaan reitti, joka on haastava mutta nautinnollinen. Haluan varmistaa, että meillä on hieno kokemus. Täydellinen. Ja meidän pitäisi pakata pikkupurtavaa ja vettä pitääksemme energiamme yllä ollessamme siellä. Täysin. On tärkeää pysyä polttoaineena, etenkin pidemmillä poluilla. Ja meidän pitäisi ottaa paljon kuvia matkan varrella. Haluan vangita kaikki kauniit hetket. Hieno idea. Kutsutaan myös muutama ystävä. Vaellus on aina hauskempaa porukalla. Oppitunti 20. Virtuaalinen ylikuormitus. Tiedätkö, että virtuaalimaailmaan liittyminen voi joskus tuntua ylivoimaiselta, vai mitä? Täysin. Tuntuu kuin verkossa tapahtuisi aina jotain, ja voi olla vaikeaa pysyä perässä kaikesta. Eikö? Huomaan usein selaavani sosiaalista mediaa ja tunnen olevani tyhjentynyt energian sijaan.
Täsmälleen. Joskus minun täytyy vain pitää tauko laitteistani latautuakseni. Se on hyvä idea. On tärkeää löytää tasapaino digitaalisen ja todellisen maailman välillä. Varmasti. Oletko koskaan yrittänyt asettaa tiettyjä aikoja tarkistaaksesi viestisi tai sähköpostisi? Kyllä, se auttaa paljon. Sen avulla voin keskittyä muihin toimintoihin ilman häiriötekijöitä. Täytyy ehdottomasti kokeilla tuota. Se saattaa auttaa minua tuntemaan vähemmän paineita vastata välittömästi. Täysin. Lisäksi se antaa sinulle aikaa nauttia hetkestä sen sijaan, että murehdit verkossa tapahtuvista. Oppitunti 22. Elämän puu. Hän todella tarvitsee neuvoja Lucilta. Näyttää siltä, että hän kamppailee tunteidensa kanssa. Tiedän, eikö? Joskus minusta tuntuu, että hänen koiransa Snoopy on suositumpi kuin hän on. On hauskaa, kuinka lemmikit voivat varastaa valokeilan, mutta se voi olla myös hänelle vaikeaa. Ehdottomasti. Ja tuo pieni punatukkainen tyttö, josta hän pitää, ei näytä koskaan huomaavan häntä. Sen täytyy olla vaikeaa hänelle. On vaikea nähdä, että joku, josta pidät, ei kiinnitä sinuun huomiota. Täsmälleen. Se voi saada hänet tuntemaan olonsa entistä epävarmemmaksi itsestään. Toivon, että hän tajuaa, että hänellä on niin paljon tarjottavaa kuin pelkkä huomio. Kyllä, ja hänen on tärkeää rakentaa itsetuntoaan muiden mielipiteistä riippumatta. Varmasti. Ehkä Lasin kaltaisen kanssa puhuminen voisi todella auttaa häntä näkemään arvonsa. Oppitunti 23. Yritystutkimus. Onnistuitko tutkimaan yritystä ennen haastattelua? Kyllä, tutkin heidän taustaansa perusteellisesti, ja se antoi minulle todella hienoja oivalluksia. Se on upeaa. Heidän tehtävänsä ja arvojensa tunteminen voi todella auttaa vastaamaan kysymyksiin tehokkaammin. Täysin. Sen avulla pystyy myös kohdistamaan kokemukseni siihen, mitä he etsivät ehdokkaalta. Se on fiksua. Löysitkö heidän erityisiä projektejaan, jotka jäivät mieleesi? Kyllä, heidän viimeaikainen kestävän kehityksen aloitteensa teki minuun suuren vaikutuksen. Se osoittaa, että he välittävät ympäristöstä. Se on valtava plussa. On erittäin tärkeää olla osa kestävää kehitystä arvostavaa yritystä. Olen samaa mieltä. Se on jotain, josta olen intohimoinen, ja toivon osallistuvani heidän ponnisteluihinsa. Kuulostaa siltä, että olet hyvin valmistautunut. Tietosi loistaa varmasti haastattelun aikana. Oppitunti 24. Resurssien hallinta. On hämmästyttävää, kuinka näiden strategioiden toteuttaminen auttaa säästämään resursseja ja energiaa, vai mitä? Olen täysin samaa mieltä. Meidän tulee myös yrittää rohkaista muita omaksumaan samanlaisia käytäntöjä. Kyllä, tietoisuuden levittäminen voi vaikuttaa merkittävästi ympäristöömme. Täsmälleen. Pienet muutokset päivittäisissä rutiineissamme voivat johtaa suuriin parannuksiin kokonaisuutena. Oletko ajatellut järjestää työpajan jakaaksesi nämä ideat muiden kanssa? Se on hieno idea. Se olisi hauska tapa saada ihmiset mukaan ja innostaa heitä toimimaan. Lisäksi se luo yhteisöllisyyden tunnetta, kun työskentelemme yhdessä kohti yhteistä päämäärää. Täysin. Ihmiset ovat usein motivoituneempia, kun he näkevät muidenkin ponnistelevan. Rakastan innostusta. Mietitään aiheita,
joita voimme käsitellä työpajassa. Oppitunti 25. Rannikkoseikkailu. Mitä jos matkustaisimme junalla Valensian rannikkokaupunkiin seuraavalle matkallemme? Se on hieno idea. Voimme kokeilla aitoa paellaa siellä, minkä olen kuullut olevan uskomatonta. Kyllä. Olen aina halunnut maistaa aitoa, en vain ravintolaversioita. Täsmälleen. Ja rannikkonäkymät tekevät matkasta entistä nautinnollisempaa. Ehdottomasti. Se on täydellinen sekoitus hyvää ruokaa ja kauniita maisemia. Lisäksi voimme tutustua paikalliseen kulttuuriin ja ehkä käydä joissakin historiallisissa kohteissa. Kuulostaa hauskalta suunnitelmalta. Rakastan uppoutua eri kulttuureihin matkoillani. Minä myös. Varmista, että löydämme myös paikallisia markkinoita tutkittavaksi. Hieno idea. Voin jo kuvitella tuoreet ainekset ja elävät värit. Oppitunti 26. Taiteelliset pyrkimykset. Olen kokeillut muotokuvia ennenkin, ja se oli mielestäni melko haastavaa, mutta palkitsevaa. Se on hienoa. Olen aina halunnut oppia piirtämään muotokuvia itse. Se on uskomaton taito, varsinkin kun vangitsee jonkun persoonallisuuden. Täysin. Rakastan, kuinka taide voi ilmaista tunteita niin ainutlaatuisella tavalla. Se on totta. Oletko harkinnut kurssin aloittamista? Minulla on. Uskon, että ohjaus auttaisi minua parantamaan tekniikkaani. Se on fiksu liike. Kokeneelta taiteilijalta oppiminen voi tehdä suuren eron. Varmasti. Lisäksi olisi hauskaa tavata muita, jotka jakavat saman kiinnostuksen kohteen. Ehdottomasti. Taidetunnit luovat usein tukevan yhteisön, mikä on inspiroivaa. Oppitunti 27. Koulutusmatka. Suoritan parhaillaan kasvatustieteen maisterin tutkintoa, ja se on ollut melkoinen matka. Se kuulostaa jännittävältä. Opetuskokemuksen hankkimisen on oltava niin arvokasta matkan varrella. Täysin. On palkitsevaa soveltaa oppimaani todellisessa luokkahuoneessa. Voin kuvitella. Työskentely suoraan opiskelijoiden kanssa vahvistaa ymmärrystäsi. Kyllä, ja sen avulla voin myös kehittää opetustyyliäni ja löytää, mikä toimii parhaiten. Se on välttämätöntä. Keskitytkö johonkin tiettyyn ikäryhmään tai aiheeseen? Kallistun peruskoulutukseen, koska nautin nuorten mielien kasvattamisesta. Se on upeaa. Varhaiskasvatus on erittäin tärkeää lapsen kehitykselle. Olen samaa mieltä. Haluan vaikuttaa positiivisesti heidän oppimiskokemuksiinsa. Oppitunti 28. Erilaisia näkökulmia. Minusta on kiehtovaa, kuinka eri kirjoittajien toimitukselliset mielipiteet tarjoavat erilaisia näkökulmia ajankohtaisiin tapahtumiin. Täysin. On tärkeää kuulla useita näkökulmia kokonaiskuvan ymmärtämiseksi. Kyllä, ja jotkut mielipiteet voivat haastaa omat uskomuksemme ja rohkaista meitä ajattelemaan kriittisesti. Ehdottomasti. On terveellistä olla tekemisissä erilaisten mielipiteiden kanssa, vaikka emme aina olisikaan samaa mieltä. Täsmälleen. Se laajentaa näköalojamme ja auttaa meitä kasvamaan älyllisesti.
Oletko viime aikoina lukenut erityisen mielenkiintoisia artikkeleita? Tapasin yhden, jossa keskusteltiin sosiaalisen median vaikutuksista yleiseen mielipiteeseen, ja se oli silmiä avaava. Se kuulostaa kiehtovalta. Haluaisin lukea sen ja jakaa ajatuksiani. Lähetän sinulle linkin. On aina hienoa keskustella näistä aiheista jonkun kanssa, jota kiinnostaa. Oppitunti 29. Joogan eteneminen. Joogaa aloitettaessa on parasta aloittaa yksinkertaisilla asennoilla ja haastaa itsesi vähitellen, eikö niin? Täysin. On tärkeää kuunnella kehoasi, eikä kiirehtiä edistyneisiin asentoihin. Täsmälleen. Kärsivällinen itsesi kanssa on avain harjoituksesta nauttimiseen ja edistymisen näkemiseen. Kyllä. Olen oppinut, että johdonmukaisuus on tärkeämpää kuin täydellisyys. Varmasti. Kun harjoittelemme enemmän, rakennamme voimaa ja joustavuutta ajan myötä. En voisi olla enempää samaa mieltä. Jokainen istunto tuo omat haasteensa ja palkintonsa. Se on matka, ja pienten voittojen juhliminen matkan varrella pitää meidät motivoituina. Ehdottomasti. Pidän siitä, että jooga edistää myös mindfulnessia ja auttaa meitä pysymään läsnä. Kyllä. Se on kokonaisvaltainen käytäntö, joka hoitaa sekä kehoa että mieltä. Oppitunti 30. Tulevaisuuden kysymyksiä. Ei tällä hetkellä, mutta ilmoitan sinulle, jos minulla on lisäkysymyksiä keskustelumme jälkeen. Se kuulostaa hyvältä. On aina parempi selventää asioita edetessämme. Kyllä, ja arvostan halukkuuttasi auttaa tarvittaessa. Tietenkin. Olen täällä tukemassa sinua, joten älä epäröi ottaa yhteyttä. Aion. On lohdullista tietää, että minulla on joku, jonka opastukseen voin luottaa. Täysin. Me kaikki tarvitsemme joskus vähän apua, ja se on täysin ok. Täsmälleen. Käytän aikani käsitelläkseni kaiken, mistä puhuimme. Se on fiksu lähestymistapa. On tärkeää sulattaa tiedot kokonaan. Kiitos ymmärryksestäsi. Otan yhteyttä, jos tulee jotain.